Morjes, morjes. Me ollaan Lähi-Tapiolalta, Seinäjoelta. Mä oon Lauri Tukeva ja yritysvakuuttamisen kaveri. Moikka, mun nimi on Tuomas Keto ja sama homma, toimin yritysvakuutuspuolella tällä hetkellä. Yrittäjävakuutukset varmaan on helppo jaotella kahteen eri osioon. On omaisuusvakuutukset ja on henkilövakuutukset. Ja varmaan riippuu siitä yrittäjän tilanteesta, mitenkä niitä kannattaa lähestyä, mutta aina ensimmäisenä pitäisi varmaan lähteä kuitenkin siitä, kuinka tärkeää se itse yrittäjän vakuuttaminen on. Eli justi aika usein puhutaan siitä, että se yrittäjän toimeentulo on hänen työpanoksestaan kiinni. Tosi tärkeää, että yrittäjä pysyy kunnossa, mutta jos hänelle jotain tapahtuu, niin olisi tärkeää, että olisi mahdollisimman laadukkaasti turvattu se yrittäjä. Ja vakuutuksella pystyy turvaamaan aika monta asiaa, mutta myös taloudellinen varautuminen on oikeastaan se semmoinen ykkösjuttu, mitä ihan ensi alkuun suositellaan. Ja meidän tehtävä Laurinkaan on sitten tietysti kartoittaa yrittäjän tarpeet ja etsiä ne oikeanlaiset henkilövakuutukset ja tietysti myös sit omaisuusvakuutukset siihen. Kyllä meidän huolenpitolupaus on sellainen, että kerran vuoteen olisi hyvä istahtaa ja katsoa vakuutuksia läpi ja tarkistaa, että tunnusluvut on oikein ja onko tullut lisää toimialoja jne. Että meidän vastuulle se tietyllä tavalla jää. Tietysti emme tiedä, jos yrittäjälle jotakin uutta tulee, että toki hänenkin pitää sit ottaa tietyissä tilanteissa itse yhteyttä, mutta vuosittainen vuosihuolto ratkaisee jo paljon ongelmia. Yleensä kun se yrittäjä havahtuu siinä, että jotain uutta tulee, niin matalalla kynnyksellä ottamaan yhteyttä siinä kohtaa, että vaikuttaako tämä jotenkin hänen vakuutusturvan muutoksiin tai tarpeisiin.